Hyvää iltaa, meikäläinen on Xantain. Tierlistit on asia, johon mä pomppaan erittäin myöhässä mukaan. Mut koska mä en viitti hypätä trendeihin vaan suoraan sen takia, koska ne on suosittuja, vaan mä hyppään sinne silloin, jos se kiinnostaa mua itseäni. Ja mä oon vasta nytten oikeastaan tajunnut tän näitten tierlistien potentiaalin. Nää tuntuu aluksi oikeastaan vaan uudelta top 10 listausformaatilta, ja mä en hirveesti satu nauttimaan top 10 videoista ja tämmöisistä listavideoista, joten mä oon vähän pohtinut, että miten mun kannattaa lähestyä tätä. Mutta nyt hyvät kansalaiset, me mennään katsomaan, onko tällä saakeleen tierlistitekosivulla yhtään mitään hyvää vai onko siellä kaikki vaan täysin turhaa ajan tuhlausta. Ihan ensimmäiseksi meillä on Skeleton tierlist. Tämähän on erittäin yksinkertainen, meillä on tosta toi tonne. Hommahan on siis erittäin yksinkertainen, eli sitä S:stä lähetään ja sitten mennään ihan A, B, C, D ylhäältä alaspäin. Ihan niin kuin jossain saakeleen koulutodistuksessa. Paitsi Suomessa, koska meillä käytetään numeroita. Okei, seuraava meidän listalla meillä on toi Pokemoni. Mä en muista ton nimeä, mutta se on ihan ok, joten voidaan laittaa se tonne. Sitten meillä on kaikkea tämmöstä random sälää, mistä mulle on niinku mitään hajua. Niin mä laitan ne kaikki suoraan vaan tonne. Valmis! Mä tiedän, tää on oikeastaan aika täydellinen. Seuraavan meillä on pähkinätierlist. Koska mä olen allerginen pähkinöille, niin me laitetaan ne kaikki tonne F:ään. Seuraavaksi meillä on YouTubers from Finland tier list. Tää kuulostaa mielenkiintoiselta. Tästä tulee mielenkiintoista. Tää on aika hankala keissi. Ja se on siinä. Mun mielestä me tehtiin aika hyvää työtä. Kaikki 104 saakeleen muumijaksoa ränkättynä tier listiin. Okei. Koska tää on Xantain kanava ja me tykätään muumeista. Joten mehän saakeli tehdään tää, let's go! Nää jaksot näyttäis olevan ihan jaksojärjestyksessä tässä, mikä on erittäin hyvä ja auttaa mua tässä, sillä jos mä en tunnista jotain kuvan perusta. Wait. Miksi tuo on tuolla? Okei, ne on niinku järjestyksessä ekat 4 jaksoa, viisi jaksoa ja sen jälkeen ne vaan niinku räjähtää kappaleiksi. Okei, tästä tulee erittäin masentavaa. Okei, meillä on tän sarjan ihan eka jakso, Muumilaakson kevät, ja mä tykkään kaikesta muusta tästä, mutta toi hirviö näytti mun mielestä pienenä tosi typerältä, kun mä katsoin tätä, joten me laitetaan se, okay, alright. Tää on ihan karsee jakso, se menee suoraan tonne. Okei, meillä on meidän ensimmäinen aikakonejakso, ja sehän menee suoraan tonne. Itseasiassa musta tuntuu, add row below, sontaa. Musta tuntuu, että meidän täytyy tehdä tämmönen erikseen noille, tosta noin. Ja sitten me heitetään nämä aikakonejaksot tonne ja toi kanssa. Tää taitaa myös olla aikakonejakso ja sehän menee tonne. Siinä meillä on lisää aikakonejaksoja. Te huomaatte taas sen, jos te ette ole kattonut sitä mun aikaisempaa muumivideoa, niin te huomaatte tämän trendin tässä, että kaikki aikakonejaksot on mennyt tonne. Ja myös kaikki tällaiset whack kämäiset jaksot, missä tapahtuu. Ne on niinku noin jaksot, mitkä on suoraa STP-materiaalia. Ja kuis ollakaan näin, me vaan ollaan saatu nämä kaikki hemmetin muumijaksot tänne. Tää näyttää erittäin hyvältä. Me ei tarvi edes katsoa noita niinku mediokresta alaspöytä. Mä vaan scrollaatan tähän näin. Tästä voitte katsoa, niinku, nää kannattaa katsoa. Kaikki mitä on täällä niinku bad, worst ja sontaa. Nää niinku, älkää koskeko näihin. Jos te alatte katsoa tätä sarjaa, niin jumaliste. Nämä tässä on niinku mitä. Okei, seuraava on muumimukitierlistä. Oh my god. Storytime. Mun äitillä oli saakeleesti näitä, ja kun mä muutin omilleni, niin mä sain aika ison läjän niitä. Mutta mulle sanottiin, että sitten kun mun sisko joskus muuttaa omilleen, niin se saa niistä puolet, joten ei saakeli, mä tuun menettää mun hieno muumimukikokoelman. Miksi tää oli jotain mukei kaksi kertaa? Kuka ikin tän on tehnytkään on ollut selkeästi erittäin hätäisellä tuulella, mutta me haisuli. Ja kuis ollakaan, näin me vaan saatiin tääkin lista suoritettua ihan alta aika yksikön. Mä en vieläkään tiedä, mikä toi yksi ylimääräinen haisuli munkin täällä on, se vaan on täällä, pomppii yksinään täällä. Mutta tässä on mun definitiivinen muumimuki tierlisti. Kannattaa käyttää tätä apuna, jos keräilette niitä. Tässä on niiden arvo määrittyy suoraan tämän mun tekemän listan perusteella, koska mä olen niin muumitietoinen. Tää on se YouTuber-tierlist. Kaikki toi eeppiset suositut YouTuberit tekee aina tän. Totta, hemmetissä me tehdään tää YouTuber-homma. Siis kaikki clickbait-YouTuberit tekee aina jotain tällaisia. Top 10 greatest video games. You won't believe what is the masterpiece.
Ja me me korjataan ihmisten näkemykset nyt. Näistä varmaan suurin osa tulee valitettavasti mennä tuonne Have Not Tried the Game-osioon, koska mä en oo kokeillut osaa näistä. No niin, nyt alkaa ne epäsuositut mielipiteet. Valitettavasti Fallout New Vegas ei pääse Masterpieceen, vaan se jää tonne. Mun puolustukseksi mun täytyy sanoa, mua ei kiinnosta yleensä peleissä hirveästi mitkä aavikkopaikat ja tällaiset jutut, ja koska New Vegasin kartasta niin suurin osa on aavikkoa, niin tonne se menee. Sitten meillä on ensimmäinen Masterpiece totta kai. Me ei oteta huomioon, missä tilanteessa Team Fortress 2 on tällä hetkellä. Me arvioidaan nyt näitä pelejä sen perusteella, miten mä oon itse kokenut ne. Sitten tulee lisää epäsuosittuja mielipiteitä. Mä olen pelannut tasan yhtä Sonic-peliä. Se on se joku, mikä oli PC, joku Sonic DX jotain. Joten mulle on hajukaan, mikä tää on, joten hei hei. Ai hei Dark Souls 3 From Software-peli, eli tonne. Haluatteko epäsuosittuja mielipiteitä? Niin oikeesti. Mä en pelaa tätä peliä nykyisin enää niin hirveästi, mutta tää on ollut tosi tärkeä osa mun elämää. Mulla on paljon videoitakin tästä siltä ajalta, että oli pelikanava, joten... Great. Pong. Totta kai Pong on täällä, vai mikäkin tän nimi olikaan. Mä en nyt arvostele näitä silleen, se on eka videopeli, joku niin kuin yksi ekoista videopeleistä ikinä, että sen täytyy olla mestarit, jos ei. Jos se on mun omilla standardeilla tylsä peli, niin voi voi, sinne menet samaan. Itse asiassa on kyllä samassa kategoriassa Borderlands 2 kaa tällä hetkellä, joten pistäis näitä vähän alemmas. Voi Fall Guys, moi moi, sinne menet. Toi on Hearthstone, eikö ookki? Se on vaan huono Magic the Gathering, joten sinne. Hyvät naiset ja herrat, tässä meillä on. Tämähän näyttää ihan sairaan hyvältä. Tämä on totuus. Näillä ei ole mitään väliä, koska mä en oo pelannut niin. Tää on laadukasta. Muistakaa ehdottomasti roustaa mut kommenteissa siitä, mikä saakeli mulla meni väärin tän listan kanssa. Musta tuntuu, että tän kyllä pitäisi olla aika tarkkaan arvioitu, joten siellä on kaikki oikein, joten miksi ihmeessä te olisitte eri mieltä mun kanssa, en kyllä tiedä. Ei muuta kuin meikäläinen katoaa tästä, nähdään sitten kun seuraava kämänen trendi, jota voi abusea YouTuben algoritmin kanssa tulee näkyviin. Minä häippäisen kauas tietämättömiin. Hyvästi hyvät kansalaiset, hei!